Minä olen sanomattoman kunniasi kuva, vaikka kannankin synnintekoni haavoja. Ortodoksinen hautausveisu kiteyttää hyvin ytimekkäästi kirkkomme ihmiskuvan, joka on toisaalta kaunistelemattoman rehellinen, toisaalta taas sitten ihmisen ihmeellisen alkuperän tunnustava. Niin kuin tietysti näiden eläintenkin. Mutta meissä ihmisissä on jotain erilaista vielä verrattuna näihin eläimiin. Jumala puhalsi meihin oman henkäyksensä ja se erottaa meidät näistä ihanista hauvoista ja muista eläimistä. Me synnymme tähän Jumalasta vieraantuneeseen, langenneeseen maailmaan. Jokainen tulee tämän maailman turmeluksesta osalliseksi tahtomattaankin ja usein valitsemme sen myös itse. Hyvätkin ihmiset toisinaan taipuvat pahaan ja ainakin välinpitämättömyyteen ja laiskuuteen. Rakastamme enemmän itseämme kuin lähimmäistämme ja Jumalaa. Jokainen kantaa paitsi omien syntiensä haavoja, niin kuin tuossa veisussa sanotaan, myös toisten ihmisten syntien aiheuttamia kipeitä vammoja. Kuitenkin meissä on alkuperäinen, sädehtivä, ihmeellisen kaunis Jumalan kuva. Kuva, joka on säröillä, joillakin kuin mudan peittämä, särkynyt, ojaa hylätty ikoni, joskus melkein tuhoutunut, mutta kuitenkin olemassa. Kun Jumalan poika syntyi ihmiseksi, hän tuli puhdistamaan nämä kuolettavat vammat ja parantamaan synnin kroonisen sairauden ihmisluonnostamme. Hän tuli kirkastamaan alkuperäisen kutsumuksemme elämän Jumalan yhteydessä, rakkaudessa, häneen ja lähimmäiseemme. Ei ole sattumaa, että hänet naulittiin ristille kahden ryövärin väliin. Se oli meidän vastauksemme hänen täydelliseen rakkauteensa. Nuo kaksi ryöväriä ovat kuin koko ihmiskunta pienoiskoossa. Tämä maailma, kun kaikesta kauneudesta huolimatta, on myös kärsimyksen paikka. Ja näissä kahdessa pahantekijässä, ristiryövärissä, tämä kärsimys näkyy kirjaimellisesti. He kärsivät omien synnintekojensa haavoista ja lopulta kuolevat niihin, niin kuin koko ihmiskunta. Toinen ryöväreistä kuitenkin kääntyy Jeesuksen puoleen ja pyytää, muista minua valtakunnassasi. Toinen pilkkaa ja herjaa loppuun saakka. Tämä on meidänkin valintamme. Voimme kärsiä yksin tai yhdessä Kristuksen kanssa. Niin, niin se on. Jos me valitsemme tämän Kristuksen yhteyden ja hänen kanssaan iloitsemisen ja kärsimisen, saamme saman lohdutuksen, minkä viisas ryöväri aikoinaan kuullessaan Herran sanat ristillä. Totisesti olet tänä päivänä oleva kanssani paratiisissa. Ja tämä paratiisi, vaikka se voi kuulostaa kaukaiselta, niin se on jo täällä maan päällä. Se on täällä. Siellä, missä on Kristus. Siellä, missä osoitetaan laupeutta, missä on rakkautta, missä on anteeksi pyytämistä, anteeksi antamista ja halua kaikkeen hyvään. Sitä on taivasten valtakunta nyt ja tässä ja iankaikkisesti. Nyt pääset poju vähän jalottele. Tätä on myös se Jumalan sanoin kuvaamattoman kunnian kuva meissä, mistä Veisu kertoo. Meillä on aito vapaus rakastaa ja ottaa vastaan rakkautta. Me voimme luoda kauneutta ympärillemme, pitää huolta toinen toisistamme ja ympäristöstämme, tästä luomakunnasta ja jakaa omastamme. Eli kaikki hyvä ja kaunis meissä, se on sitä jumalallista alkuperäämme, se on läsnä jokaisessa ihmisessä. Minä olen sanoin kuvaamattoman kunniasi kuva, vaikka kannankin synnintekoni haavoja. Tätä Jumalan kuvaa meissä, sisäistä kauneuttamme, me voimme kirkastaa elämällä kirkon yhteydessä, kun osallistumme Jumalan palveluksiin ja sakramentteihin, annamme Jumalalle luvan parantaa meitä, kun lankeamme. Ja me lankeamme uudestaan ja uudestaan, niin silloin tarvitsemme Kristusta ja kirkkoa aina vain enemmän. Hän ei hylkää meitä koskaan, vaan kasvattaa meitä jumalallisen kärsivällisesti ja palavasti rakastain, kunnes meidän aikamme on astua samoista paratiisin porteista hänen kanssaan, niin kuin aikanaan viisas ryöväri. Nyt kuitenkin olemme vielä matkalla ja tarvitsemme toinen toistemme tukea. Jumala suokoo meille näkökykyä nähdä tuo hänen kuvansa
myös toisissamme.